Ei sitä asiaa puhua. Saksa on iso maa. Luulisi, että siellä olisi selkeä visio, mutta Saksa jarruttelee, Aleksander Stubb. Niin, siis Venäjähän on tällä hetkellä sotataloudessa. Eli noin 30% valtion taloudesta menee sotan tukemiseen, noin 6,5% BKT:stä. Mä ehdottaisin, että Euroopan unionin ja Naton pitäisi tehdä ainakin kolme asiaa. Ensimmäinen on se, että noin 300 miljardia dollaria venäläisiä varoja on jäädytetty. Ne pitää nyt irrottaa suoraan Ukrainan avuksi. Tiedän, että voi olla joitain kansainvälisiä oikeudellisia ongelmia, mutta se on jo tekele. Tässä rikotaan kansainvälistä oikeutta muutenkin. Toinen on ehdottanut sitä, että EIB:n Euroopan investointipankin pitää ruveta lainottamaan aseteollisuutta. Ja kolmas on se, nyt kun me puhutaan tästä sodasta, me ollaan asemasodassa ja se tulee kestämään kauan. Kaikista tärkein pidäke on se, että Euroopan maat ja Yhdysvallat antavat selkeän polun Ukrainan EU-jäsenyydelle ja Ukrainan NATO-jäsenyydelle. Are you listening? Damn.